No niin, komeen näköinen kakkara se on. Pappa! Pitää nuu kiusata. Hienoilla sanoilla. Todella hieno. Mitä pitää näitä nyt näin ottaa vai? No ensin laitetaan hilloa ja kermavaahtoa ja marjoja ja sit voi leikata. Kun mä olin pieni, meillä syötiin kyllä tosi usein vohveleita. Sitten mä muistan, mä luin... Sen takia se on pieneksi jäänytkin, kun se on. Sitten mä muistan, kun mä luin noita Lotta-kirjoja. On semmoinen Astrid Lindgrenin kirja kuin Lotta-kirja. Niin siinä se Lotta, kun se saa vohvelia vai onko se pannukakkua, niin se pyörittää sen rullalle. Ja sit se syö, niin sit mun oli pakko tehdä samalla lailla. Ja kaikki kermavaahdot tuli toiselta puolelta ulos. No, aletaan pilkkoa tätä nyt, tätä kakkaraa. Siinä on mun poimimia mustikoita viime kesänä. Hyvä, tää riittää. No, kermavaahtoa saat vielä. Sitä on nimittäin oikein paljon. Seitsemää sorttua. Kyllä pitää olla. Vohveleilla pitää olla paljon täytteitä. Ettei se muuten mene alas. Paremmalle maistuu. No niin, makuasiahan se on. Niin. Nyt on kaikkia mun lempijuttuja, kun me ollaan paljon puhuttu sun lapsuudesta ja sun aiheista ja syöty Karjalan herkkuja, niin nyt on kyllä sitten mun lempijutut kaikki. Eipä ollut kyllä harvemmin. Eihän meilläkään tämmöisiä rautoja ollut, millä olisi tuota. Se oli, en muista missä nyt sitten jossakin. Tietysti, no kyllähän tuo tietysti ainakin tämä. No mun äiti on ainakin tehnyt moneen kertaan myös, kun sä oot ollut kylässä. Nam nam nam. Lettujahan minä olen paistanut ihan älyttömästi tuon mökillä silloin. Nää kyllä tulee niin helposti tuolla vohveliraudalla ja sitten kun se vielä ilmoittaa sen ajan, kun ne on valmiita. Niin... Mitä piipittääkö se? Tuossa nyt syttyi vihreä valo. Ai joo. Enpä olisi tuommoistakaan tiennyt. Että ja se... ei tarvitse kääntää ympäri, niin se kyllä helpottaa. Ja ei, se paistaa sen niinku ihan... Se paistaa molemmin puolin. Ai joo. Ai siinä on sitten tuossa kannessakin joku lämmitys. Jep. No se on sitten... Se on kätevä. Hyvä. Mä sain Liinalta tämmösen muumimukin. Se on nimeltään Niiskuneiti ja runoilija. Niin mä sain tän silloin, kun mä kirjoitin kirjaa. Niin tää on mun runoilijamuki. No sinusta on nyt tullut tosiaan, sinä olet rakastunut noihin muumiihin ja sitten vielä olet kirjailijakin. Niin on sopiva muki. Sitä en olisi koskaan, tai nyt sanoin väärin. Kyllähän mä aina haaveilin kirjan kirjoittamisesta ja kirjojen monikossa, mutta jotenkin se on silti uskomatonta, että se on toteutunut. Se on semmoista näköjään. Ihmeiden aika ei ole ohi vielä mennyt. Vaan mitä se sanottaisi? Joo, ei todellakaan. No se on kyllä ihan ihmeiden aika kyllä tuo. Vuosi sittenkö sinä, onko nyt vuosi suurin piirtein? En vielä ihan, no ihan kohta on vuosi. Kun rupesit kirjoittelemaan. Ei, siitä ei ole vielä, mutta maaliskuun 16. päivä tulin Suomeen. Kirjaa rupesin kirjoittaa toukokuun puolessa välissä suurin piirtein. Kyllä. Mutta totta, sitten täytyy juhlia jotain vuosikirjailijana. Mutta tänään mä ajattelin tosissaan, sä oot nähnyt, että mä oon rakentanut tonne kirjahyllyn meidän selän taakse. Niin mä ajattelin, että mä esittelen sulle kaikkia mun elämän lempikirjoja ja mulle tärkeitä kirjoja, koska no, jos tässä korona-ajassa on ollut jotain hyvää näiden meidän koronalaulujen lisäksi, niin se on ollut se, että mulla on ollut niin paljon aikaa lukea ja oikein rakastua kirjoihin taas, että mä oon aina lukenut tosi pienestä lähtien tosi paljon.
Että mä ihan koen, että se on ihan osa mun identiteettiä, se lukeminen. Mutta nytkin tämän vuoden alussa 2 kuukaudessa on vissiin lukenut 18 kirjaa. Kyllä minä olen katsonut, kun sinä aina kirjastosta käyt hakemassa, niin tosiaan sulla on hylkivääränä kannat niitä sitten tänne. Tai sinä? Säkin oot niitä mulle hakenut. Niin on minä hakenut. Varauksia. Joo. Sinä oot kova kuluttamaan kyllä kirjan tekstiä. Joo. Ja sä et sitä aina ihan ymmärrä. Kyllä sä oot ollut nyt suvaitsevaisempi. Et oo enää sanonut, että kirja pois ja jätä kirja alakertaan. Älä nyt ota kirjaa. Nyt sä oot sanonut sitä, että joko nautit jälkiruuasta. Se tarkoittaa sitä, että sitten kanna aina kirjaa tänne, mutta se on sinun. Se on mun harrastus. Se on sinun harrastus. Ja se on mulle rentoutumista, että voi oikeasti unohtaa kaiken, mitä tapahtuu maailmassa ja sukeltaa sinne kirjan maailmaan. Ja se on vaan jotenkin niin ihanaa. Ja tietenkin sen lisäksi nyt, kun mä kirjoitan itse kirjoja, niin mä myös opin siitä, että millainen on hyvä kirja, millainen on hyvä hahmo. Mutta ennen kaikkea se on sitä, että saa sukeltaa toiseen maailmaan ja se on jännittävää ja unohtaa kaiken, mitä tapahtuu ympärillään. Niin, jos minäkin jotakin kysyn, niin tosiaan sinä olet niin syventynyt, että sinun pitää monta kertaa. Se on sama juttu, kun minulla on tuo ikäkin on niin paljon ja sitten tuo kuulokin rupeaa heikkenemään siinä pikkuhiljaa. Sitä olet sanonut, että tosiaan, että ihan niitä nyt korvatulppia siellä nyt, että taikka mitkä ne onkaan nyt, mikä pitää vaihdistaa. Meinaatko sä, että musta tulee yhtä kuuro sitten, kun mä luen kirjaa vai? Ei, en minä usko sitä, mutta jos olisit samanlaisessa mekkallassa kuin minä olen ollut, niin kyllä ei olisi mikään ihme. Että mä ajattelin tosissaan, että mä esittelen sulle noita mun kirjoja, kun sä et ole koskaan paljon lukenut. En ole, joo. No kyllä sä hyvistä tarinoista tykkäät. Et nyt no kyllä. Katsotaan sitä Anna-sarjaa, niin sehän perustuu kirjaan. Kyllä, kyllä. Et sekin mulla on tässä tosin englanniksi, kun näitä ei tällä hetkellä niin, Suomesta saa. Sinä luet sen nyt. Niin. Mutta tuo nyt on hyvä, tuo nyt kun televisiosta näkyy. Niin on. Ei nyt tänä päivänä eikä huomenna. Nää. Niin! Tästä viikolla. Mutta mulla on paljon muita samanlaisia klassikoita. Ja mä rakastan näissä klassikoissa sitä, että nämä kulkee sukupolvelta toiselle, että mummu luki nämä nuorena tyttönä. Joo, sitten joo. Se osti ne äidille, kun äiti oli pieni. Mm-hmm. Ja äiti osti sitten mulle, kun mä olin pieni. Mm-hmm. Ja mulla on kaikki keskusteltu näistä samoista kirjoista. Et yksi esimerkiksi on tämä Pikkunaisia. Eikö se aika hieno? On komian näköinen. Onko tämä kovakantinen? On, joo. Mm-hmm. Ja tämä kertoo 4 sisaruksesta, järkevä Meg, poikatyttö Joe, lempeä Beth ja pikkuvanha Amy. Oho. Ja just puhuttiin äidin kanssa, kun me edelleen niin tykätään jutella kirjoista, niin me puhuttiin siitä, että se on niin mielenkiintoista, kun mummu oli ainut lapsi, niin se varmaan sitä kiinnosti kauheasti, että millaista on, kun on tämmöinen lapsi katras, paljon sisaruksia. Ja sitten äiti taas sanoi, että häntä kiehtoo, että nähdä millaista se elämä on kauhean köyhänä, kun ne on hirmu köyhiä ja tämä on niin kuin sodan aikana kertoo, ja isä on sodassa. No mua kiinnosti niin kauheasti, kun tässä on semmoinen tyttö kuin Joe, joka kun kaikki olettaa, että nämä tytöt vaan menee naimisiin ja niistä tulee vaimoja ja äitejä, niin tämä Joe päättää, että hän ei siihen ryhdy, että hän rupeaa kirjoittamaan tarinoita ja kirjoittamaan kirjaa ja lähtee New Yorkiin ja se toteuttaa unelmaansa. Tämä on kirjoitettu vuonna 1868. Oho, onpas ikää. Niin, mutta että on edelleen niin ajankohtainen ja inspiroiva kirja. No se on tietysti, kun se on niin näistä tytöistä, kun se kertoo. Joo. Mutta se on jotenkin niin hienoa, että ajattelee, että on niin vanha kirja, mutta edelleen toimii ja ja että moni eri sukupolvet voi lukea sitä samaa tarinaa. Kyllä. Ja samanlaisia on nämä. Tässä on tämä salainen puutarha. Kun 10-vuotias Mary ja orvoksi, hänet lähetetään setänsä luokse syrjäiseen kartanoon. Pian hän löytää tien salaiseen puutarhaan, jonne häntä on kielletty ehdottomasti menemästä. Mm.
Valloittava klassikko on ihastuttanut lukijoita jo yli 100 vuotta. Kyllä, siinä on hyviä tarinoita varmaan on sitten. Mä muistan, kun mä olin pieni, niin mä aina toivoin, että mulla olisi tämmöinen salainen puutarha kans. Ja mä mun kaverin kanssa me ruvettiin myös kasvattamaan, tai niin kuin istutettiin puutarha keskelle peltoa ja sanottiin, että se on meidän salainen puutarha. Siitä mulla on, ei kun tässä on pikku prinsessa. Tää sitten taas on kans tai tyttö, joka lähetetään sisäoppilaitokseen. Ja häntä kohdellaan ensin kuin pikku prinsessa, mutta sitten isä kuolee mun mielestä sodassa. Ja tää Saara-tyttö siirretään asumaan kylmään ullakkohuoneeseen. Ja mielikuvituksen ansiosta se pärjää siellä. Joo, joo. Ja tääkin on pienessä kylmässäkin vaikka. Joo. Ja saako se jostakin kumminkin jotakin vaatetta tai jotakin vai mistä, millä tavalla? Joo, siinä on sitten jännä käänne, kun yhtäkkiä se huoneeseen alkaakin ilmestyä kaikkea ihanuuksia. Ja sitten se yrittää selvittää, että mistä nämä on tullut. Oho. Siellä on joku salainen avustaja sillä. Joo, ja nyt mä muistan tällä Saaralla tässä kirjassa on nukke nimeltä Emily. Ja mä aina halusin semmoisen nuken ja sitten mä kasvoin jo liian isoksi ja sitten Liina sai semmoisen oikein kauniin vaaleen nuken. Niin me annettiin sen nimeksi Emily tämän kirjan mukaan. Et se on näissä kirjoissa ihanaa, kun herää muistoja. Mä muistan tämän. Onko sulle jotain pudonnut? Tiedä, ei ole pudonnut, mutta en tiedä. Tää, kato, salainen puutarha, niin mulla murtu sormi. Ja mä olin sairaalassa röntgenissä, niin silloin mulla oli tää kirja mukana. Mä muistan senkin siitä. Joo, joo. Ja sitten näissä vanhoissa klassikoissa on vielä Heidi. Tää kertoo semmosesta, oliks tääkin muuten orpotyttö? Onks nää kaikki orpoja? Niin se asuu tuolla Saksan vuoristossa, tommosen vanhan papan kanssa. Mm-hmm. Hei! Se asuu sen ullakolla. Tuolla huipussa sinä. Joo, vuoren huipulla ja se nyt aluksi pelkää sitä. Joo! Yhtäläisyyttä on sinulle ja sitten tuolla Heidillä. Niin nämä on semmoiset ikuiset klassikot ja vaikka nämä onkin alun perin lapsille suunnattu, niin mä luen näitä aina uudestaan ja uudestaan. Nämä on niin ihania. Ja näistä tulee niin, kuin niin hyvä mieli ja No, sitten se on kauniisti kirjoitettu. Se on ihan mukava semmoinen, että kuka ymmärtää noiden kirjojen päälle, niin se pitää niitä ollakin silloin. Ilman muuta. Nämä on painavia. Tässä on toinen mun lapsuuden klassikko, joita mä luen edelleen. Astrid Lindgren. Tiedätkö semmoisesta tytöstä kuin Peppi Pitkätossu? No, minä jotakin kuullut. Punaiset. Niin, onko ne sitten vähän sarvet? Joo. Palmikoilla on hiukset. Niin, ja niin. Se asuu yksin talossa ja se on niin vahva, että se osaa nostaa hevosenkin ylös. Niin, se on mielikuvituksissa. No, tietenkin se on mielikuvitushahmo se Peppi, mutta se ilmeisesti osaa tehdä näin. Eikö se ole hevonakin sitten niin kuin mielikuvitus? No on. Hänelle sitten. Tai ainakin lukijalle, lukijan mielikuvitusta. Niin, no se on. Joo, mutta Astrid Lindgren, tämä on ruotsalainen ja tämä on yksi mun suuri idoli. Eli ja kirjoitti ensimmäisen ja toisen maailmansodan aikaa ja on kirjoittanut monta eri maailmaa. Pepin ja sitten on toi Vaahteramäen Eemeli. Niin sen lisäksi nämä on, niin kuin, mitä mä luin sitten vähän isompana. Niin mä muistan tästä Ronja Ryövärin tyttärestä. Mä olin niin hurahtanut Harry Pottereihin ja sitten äiti halusi ehdottomasti, että mä luen myös näitä niin kuin klassikoita. Ja sitten äiti sanoi, että mä saan kakkos Harry Potterin vasta, kun mä oon lukenut tämän. Ja se pisti mut lukemaan tämän ja sitten se teki mulle testin, että se kyseli kysymyksiä. Ja jos mä osasin vastata niihin, niin mä sain toisen Harry Potterin. Ja tää oli mun eka kirja, mitä mä luin ikinä. Tää Marikki. Mm-hmm. Niin tää kertoo semmosesta pienestä tytöstä, joka eli sodan aikaa. Ja miten se pieni 6-7-vuotias lapsi sitä sotaa tutkii. Niin tätä mä luin myös viime kesänä, kun mä kirjoitin sun tarinaa. Kun mä halusin ymmärtää, että mitä lapsi ajattelee sodasta. Mm, kyllä, kyllä. Mutta tää kirja oli tosi hauska. Mun äiti oli tosi huolissaan, kun mä olin jo 6.
enkä vielä lukenut kirjoja, kun mä opin lukemaan joskus 3-vuotiaana. Ja sit se oli ihan, että minkä takia se ei lue kirjoja, minkä takia se ei lue kirjoja, että mitä vikaa tuossa lapsessa on. Ja se oli ostanut mulle semmosia pienille lapsille tarkoitettuja kirjoja, missä on iso teksti ja ei mua kiinnostanut. Sitten kun me asuttiin Saksassa, me käytiin Ikeassa ja sieltä sai näitä kirjoja. Se osti mulle tän, niin mä rupesin lukemaan sitä jo autossa ja mä en enää pystynyt lopettamaan. Ja sitä äiti oli, että se lapsi on kunnossa, se lukee kirjoja. Ei muuta kuin lisää vaan, ja niitä on tullut. Mutta mulle ei kelvannut ne niinku pienille lapsille tehdyt kirjat. Mä halusin tämmöisen kunnon tarinan niin, ja paksun niin, kirjan. Kyllä kai se on. Ja on hyvä tarina. No se on hieno homma, että oot löytänyt semmosia kirjoja. Ja kaikki tän Astrid Lindgrenin kirjat on niin hyviä. Astrid Lindgren on yksi mun idoli, ja sitten toinen on semmonen saksalainen kirjailija kuin Cornelia Funke. Se on kirjoittanut Vauhtikanakirjat ja Lohikäärmeellä ratsastajan ja mikä sit oli joku Varkaiden kuningas tai joku semmonen. Niissä on niinku sekoitettu niinku normaalien lasten ja nuorten arkea ja sitten osassa on niinku mielikuvitusta ja sit se on itse kuvittanut ne kirjat ja ne on niin hyviä. Kirjastosta saa. Onko näissä nyt sitten kuvia? Näissä on kuviakin, joo. Ja nämä on tosi kivoja kuvia mun mielestä. Tosi hienosti. Siellä on niitä paikkoja. Kyllä. Tää mun täytyykin lukea uudestaan, tää Mio poikani Mio. Mä en oikein muista tätä kauhean hyvin. Onpa vähän pelottavan näköistä. No, on. Mutta se mikä mulla näissä kirjoissa aina on se, että voi unohtaa niinku sen oikean maailman, missä elää. Voi kuvitella, että elää tuolla ja elämä on jännittävää ja helppoa. Tai sitten ei niin helppoa, mutta sit kun on kuitenkin melkein aina onnellinen loppu. No se on ihan hieno homma. Osaa sillä tavalla sen käsitellä tuon kirjan, että se sitten loppuu hienosti. Sitten yksi mun elämäni suurimpia ja arvokkaimpia ja hienoimpia kirjoja, mitä mun äiti ei ymmärrä. Tässä on nyt semmoinen sukupolviero, on nämä Harry Potterit. Ja tässä on aivan uusi painos, joka on niin hieno. Tämä on kokonaan kuvitettu kirja. Ja mä oon tavannut nämä kuvittajatkin, kun mä olin niin suuri fani. Ne on Lontoossa asuu, koska siellä on velho. Nyt kun olit tuota siellä koulussa. Joo. Silloin kun tapahtuu. Joo, niillä on myös semmoinen talo, mikä on vähän niin kuin museo, missä on kaikkia niiden taideteoksia, just Harry Potterin liittyviä. Siinä on se Harry Potteri. Siinä on Harry Potter, joo. Sitten sieltä tulee paljon postia. Mm-hmm. Ja sitten tässä kirjassa on näin hienoja juttuja, niin kuin Harry Potterille tulee kirje. Niin se onkin täällä luettavana. Oho. Se on täyteen päntätty ihan joka sivuille. Ja Harry Potter osaa tosissaan taikoa. Tykkäät sä semmosista tarinoista, missä on niinku taikuutta? No en minä tiedä. Muutama kerran olen jossakin käynyt. Oliko se nyt mikäs semmoinen, että siellä mitä jotenkin hei siellä tällä oiko tavalla. Oiko sirkus? Sirkus se oli. Niin. Mutta eihän niitä nyt, ei tämmöinen tavallinen tuo kengänkuluttaja, niin ei se näihin tämmöiseen, niin eikä sitä ollut aikaa, kun se oli sitä aikaa, kun piti tienata sitä rahaa, vaikka vähän tuli, mutta kyllä sitä vaan sitten pikkuhiljaa aina sai jotakin. Niin sitä sä aina sanot, että sä et lukenut, koska sun piti tehdä niin paljon töitä. No töitä piti tehdä, niin. Katoppa tätä, tässä on niin kuin normaali arki tuolla koulussa tai tuolla ruokasalissa. Ja sitten se muuttuu jouluksi. Oho. Eikö se ole aika hieno kirja? No on, kyllä. Tässä on niin paljon katseltavaa. Siinä on sakkilauta. En ole kertaakaan sakkia pelannut. Oikein. No joo, mutta näistä Harry Pottereissa sen lisäksi, että näissä on tosi jännät tarinat ja niin hieno mielikuvitusmaailma. Ja mä en ymmärrä, miten joku ihminen, tämä Joanne K. Rowling, tämä kirjailija, että miten sillä on sellainen mielikuvitus, että se on osannut luoda tollaisen maailman. Mutta sen lisäksi mä opin Harry Pottereista, että kun nämä kaikki päähahmot tässä, ne on tavallaan erilaisia. Ja Harry Potteriakin kiusataan paljon koulussa. Ja sen parasta tyttökaveria, sitä kiusataan, kun se on
kaikista paras koulussa ja niin kauhean hyvä koulussa ja tykkää lukea läksyjä. Se oli samanlainen kuin minä ja tykkää kirjoista. Niin loppujen lopuksi käy aina ilmi, että nämä tavallaan erilaiset nuoret, niin ne selviää ja ne pärjää ja yhdessä ne selviää kaikesta. Ja erilaisuus on ok ja niillä on niin paljon hyviä puolia, rohkeutta ja ne on fiksuja ja niillä on hyvät ystävät ja se auttoi niin paljon niin kuin nuorena oppimaan sitä itsensä hyväksymistä, että minäkin olen erilainen ja minuakin on koulussa kiusattu, mutta samalla tavalla kuin Harry Potter ja sen kaverit, niin minäkin tulen selviämään siitä. Ja se ei tarkoita, että mä olen muita huonompi, vaan se on ok, että mä olen erilainen. Ja sen mä olen oppinut näistä kirjoista. Jos sinä olet niin korkeasti kouluttanut itsesi, että kyllä sitä harvempi niitä, kyllä onhan niitä, mitkä nyt tosiaan. Ei, mahtoko sitten nuo vanhemmat sitten sinua painosti, kun ne... Ei, mähän on tykännyt aina käydä koulua. Niin, että ei ollut, ja, ei mutta ollut se mitään. Oli just se, että koulussa niin kuin mua kiusattiin siitäkin, että on nörtti ja on hikke, kun... ja aina osaa vastata oikein ja on pärsyttävä. Ja aina on niin paljon kysyttävää opettajalta, että onpa ällöttävä tyyppi. Mutta näiden kirjojen ansiosta mä opin, että se on okei. Mä oon hyvä sellaisena, kun mä olen. Samalla tavalla kuin tää Hermione-tyttö tässä, se loppujen lopuksi pelastaa tämän koko maailman sillä sen nokkeluudellaan. Kyllä. Niin kuin nyt siinä, mikä nyt viimeksi oli se tulipalo-juttu, niin tää... Niin, Annassa. Siinä oli sama tosiaan juttu. Niin. Se on kans erilainen ja sitä kiusataan, mutta loppujen lopuksi se onkin paljon fiksumpi ja nokkelampi ja kiltti. Kyllä nyt arvostetaan sen jälkeen sitten, kun semmoinen... Näkivät, että sillä tytöllä kyllä on tuolla yläpäästä jotakin, että mikä tietää, millä tavalla tosi saadaan. Hyvin! Ja heti sanoi, että tosiaan, minkä takia nuo ikkunat ja ovet on auki ja se kävi pistämässä kiinni ja se tukehtui sitten se, että tulipalo, niin. Tulipalo, niin. Tosi hyvä! Joo, Annassa mulla oli varmaan sama juttu, että... Joo. Että tosissaan se ei ole huono asia olla erilainen. No ei ollenkaan, kyllä. Ja kyllä ne arvostaa sitten, kun näkevät, että tämmöinen on, että tämä on kyllä, heidän toistenkin pitäisi yrittää samaa vaan tehdä. Ja kyllähän nyt varmasti niin kuin Annassakin nyt on kaveria nyt. Juuri näin. Vaikka kuinka paljon. Kyllä kai se on varmasti sitten tosiaan niitä on semmosia, mitkä osaa tosiaan niin paljon. Ja samanlainen tunnelma mulla oli Narniasta. Mä luin nämä samaan aikaan kuin Harry Potterit silloin joskus 12-vuotiaana suurin piirtein. Nämä mulla nyt on vain englanniksi, mutta tässä on niinku kans 7 niinku mielikuvituskirjaa. Ja tässä on sellainen, että tuolla on tommonen vaatekaappi, ja sen vaatekaapin läpi pääsee tämmöiseen taikamaailmaan, missä on kaikkia taikahahmoja. Joo, sitä ei toiset tiedä. Eikä toiset tiedä, ei niin. Niin, että minne se nyt on lähtenyt. Niin, mä rakastan näitä tämmöisiä mielikuvituskirjoja, ja tässä on kans sama juttu Narniassa, että siinä taas oppii perheen tärkeyden ja hyvien arvojen, toisen auttamisen tärkeys. Ja niin kun, se on niin hienoa, että sen lisäksi, että siinä on hyvä tarina, niin niistä aina oppii. Niin, sinäkin oot oppinut nämä kielet sinulta, sulla sujuu kaikki. Joo, mä tykkään kyllä lukea just alkuperäiskielellä, kun mä haluan lukea, niin kun, että mitä sanoja ne kirjailijat on alun perin käyttänyt. Joo. Mutta no nyt tänä vuonna pyrin lukemaan enemmän suomeksi, kun nyt kans kirjoitan kirjoja suomeksi. Ja varsinkin sitten, jos kirja on alun perin esimerkiksi ruotsiksi, kuten Tove Janssonin kirjat, niin sitten mä luen ne mielellään suomeksi. Joo. Tove Jansson on keksinyt Muumit, eli sun lempparit. Siinä olet sinä. Ai kato, niin on näköjään Muumipappa. Muumipappa. Ja näissä mä vasta äskettäin kuuntelin nämä äänikirjana, nämä muumikirjat, niin mitä mä nyt vasta tajusin aikuisena on, että näissä on käsitelty niin paljon niin kuin enemmän syvällisempiä aiheita kuin mitä lapsena tajuaa. Että tässä Muumipappa ja Merissä on just sitä, että toi muumipeikko alkaa aikuistua. Mm-hmm.
tai siitä tulee vähän semmoinen teini, se haluaa öisin mennä tapaamaan mörköä ja tehdä vähän tämmöisiä, vähän koetella rajojaan. Ja sitten taas muumipapalla taitaa olla ikäkriisi ja se lähtee tuonne saareen etsimään omaa itseensä, kun sille tulee kriisi, että kuka minä olen. Täälläkin on kivoja kuvia. Oh, no. Siellä on majakka. Ai niin on. Siinä on ne muumit. Joo, niitä on iso liuta siellä. Siinä on mörkö, eikö se ole vähän pelottavan näköinen? No kyllä, se on vähän. Liikkuu varovasti oikein. Tuolla pimeällä, käykö joo. Se, käykö se tuota koputtelemassa ikkunoita tai niin? Joo, tai se tekee ainakin, se tekee semmoista pelottavaa ääntä sulle. Joo, eikö se osaa kunnolla puhua? Ei taida osata puhua. Ja sitten noi muumit pelkää sitä. Toi on pikkumyy. Aha. Se on niin kuin minä. Kato. Onko tämä nyt pikkumyy? Eikö tässä on muumipeikko. Ah, jaa. Ja sitten tuo pelottava mörkö. Sitten mulla on vielä yksi kirjasarja, joka on ollut mulle tosi tärkeä. Se on tämä Nälkäpeli. Tämä on näin paksu, kun tässä on kolme kirjaa samassa. Jaa. Ai ai, kun noin muut kirjat on nyt kertonut niin kuin maailman menneisyydestä ja sota-ajasta ja näin. Niin tämä on Amerikan tulevaisuus. Oho. Että millaista on Amerikassa joskus useamman sadan vuoden päästä. Joo, joo. Ja on ollut kolmas maailmansota. Tämä on niinku sen kirjailijan mielikuvitusta. Mm-hmm. Ja sitten se kertoo niinku sitä, mitä elämää siellä eletään. Ja siellä on aika asiat huonosti. Ja sitten ne rupeaa kapinoimaan sitä hallitusta vastaan. Ja siinä on pääroolissa tämmöinen 16-vuotias tyttö. Ja sitten sen kavereita ja perhe. Ja se on niin jännittävä ja niin koskettava. Ja mä katsoin nämä elokuvat ihan pari viikkoa sitten uudestaan. Ja lopuksi mä itkin niin kauheasti, kun se loppu on niin koskettava, kun niihin niin sitoutuu niihin hahmoihin. Ja mä muistan kans, kun mä luin tätä, mä olin niin rakastunut yhteen hahmoon. Tai ajatellaan, että voi olla rakastunut kirjahahmoon. Joo. No se on niin makea kirja sit ollut. Joo, ja jännittävä ja niin hyvin kuvailtu, että pystyi kuvittelemaan oikeasti, että oli siellä tulevaisuuden Amerikassa. Ja sitten just viime syksynä, olisiko ollut ennen joulua, niin ilmestyi tämmöinen, joka oli sitten niinku, no periaatteessa niinku jatko-osa, mutta se kertoi 60 vuotta ennen tätä kirjaa. Ja tämä oli kyllä kans tosi hyvä. Musta oli niin mahtavaa päästä taas sukeltamaan siihen maailmaan pitkästä aikaa. Joo, tää on niinku, sitä sanotaan dystopiaksi, että jos tulevaisuudessa on niinku asiat huonosti. Mutta ne hahmot on niin inhimillisiä ja niin hyviä ja ne perhesuhteet ja ai että, joo, ihan superhyvä. Et mä tykkään klassikoista ja sit mä tykkään näistä niinku. No nämä on varmaan tulevaisuuden klassikoita. Joo, joo. Ja sitten vielä aivan eri kirjagenre, josta mä tykkään, on tämmöiset hömppäkirjat. Mä sanon, tai äidin kanssa sanotaan hömppäkirjoiksi, koska ne on semmoista tosi kevyttä, mitä sä sanoisit, rakkautta. Ja romantiikkaa. Niin, rakkautta ja romantiikkaa. Mutta esimerkiksi tämä Sophie Kinsella on ihan mun lempikirjailija, niin tota. Se on kirjoittanut semmoisen sarjan, sä et kestäisi sitä. Semmoinen kuin himoshoppaaja. Oho. Niin se on semmoinen nuori tyttö, 20-vuotias, joka on jäänyt koukkuun shoppailusta, eli ostoksista. Niin, kyllä. Sen pitää koko ajan ostaa kaikkea uutta ja sitten sieltä tulee hirveät laskut ja apua, miten se sitten pärjää siitä. Ja sitten se keksii kaikkia uusia bisneksiä ja taas lähtee shoppailemaan ja sille tapahtuu kaikkea hassua ja samalla se rakastuu ja siellä on kaikkea tosi kivaa hömppää. Niitä mä rakastan. No kyllähän siitä saa juonesta kiinni. Ja ne on niin iloisia, semmosia helppoa luettavaa ja saa naureskella. Ja kaikki Sophie Kinselän kirjat, tää nyt ei ole sitä himoshoppaa ja sarja, ne on kaikki hyvät. Aina kun sieltä tulee uusi kirja, me äidin kanssa ostetaan heti ja sitten luetaan vuorotellen. Ja nyt Liinakin on hurahtanut niihin himoshoppaajiin. Oh, joo. Ja sitten tää on ihan uusi mun lempikirjailija. Tän nimi on Beth O'Leary ja
Kaikki tämän tarinat tota, kertoo Lontoossa, niin nytkin kun mä oon täällä Suomessa, niin saa ihanaa semmoista Lontoo-tunnelmaa. Kimppakämppä. Kimppakämppä, joo. Tää oli mun lemppari näistä. Tää kertoo, lukeeko täällä takana? Tiffy on vailla asuntoa sikamaisen kalliissa Lontoossa. Yöhoitaja Leonilla on yhden makuuhuoneen asunto ja kova tarve rahalle. He päätyvät loistavaan ratkaisuun, jota heidän ystävänsä pitävät hulluna. Tiffy nukkuu sängyssä yöt ja Leon päivät, eikä heidän tarvitse koskaan tavata toisiaan. Ja, mutta kun yhteisöllä on sotkeutuu romanttisia tunteita, menneisyyden traumoja ja vankilassa väärin perustein asuvia veljiä, kämppikset kohtaavat hankalampia haasteita kuin toisen pesemättömät tiskit keittiön altaassa. Tosi hyvä. Ja sen lisäksi, että tässä on hömppää, niin tässä on myös vähän käsitelty sen tytön traumaa ja siitä selviytymistä, että siinä on niin kuin vielä vähän enemmän syvyyttä. Ja mä kuuntelin tämän äänikirjana ja ihan yksi mun suurin idoli, semmoinen mun ikäinen tyttö, joka on Englannissa kirjailija, tubettaja ja näyttelijä. Mm-hmm. Eli se on ihan mun idoli, musikaalinäyttelijä. Niin se on lukenut tämän äänikirjana. Oh, jaa. Niin sitäkin on kiva kuunnella, koska se on ihan superhyvä tyyppi. No kyllähän sinäkin on nyt äänikirjan tehnyt. Ja... Niinpä. Ja toivottavasti pääsen tekemään lisääkin, koska mä nautin siitä. No, kun mä rakastan kirjoja, kuten huomaat. No, kyllä. Mutta eikö ne sitten toiset niin kuin antanut arvoa sinulle sitten niin, siellä, mitä niin kuin kanssakäymisissä? Joo, no aika paljon koulussa kiusattiin just siitä, että kun olen niin nörtti. Olet pinko tai jotain. Juuri näin. Että pitää kaikki olla tipi. Ja silloin mua nolotti ja mä en niin kuin uskaltanut sitä myöntää ja mä kans muistan, mä vietin monta lounastaukoa yksin kirjastossa, että kun muut meni syömään, niin mä piilouduin kirjastoon. Ja se oli mun mielestä tosi noloa, mutta nykyään on kyllä sitä mieltä, että se on niin kuin mun vahvuus. Kyllä varmaan on. Ja sen on opettanut mulle nämä kirjat, just Annat ja Harry Potterit. Ja muu kirja, ne vauhtikanat, joita mulla valitettavasti ei ole. Niistä mä oon oppinut, että saa olla sellainen kuin on ja tyttö saa pyrkiä isoihin asioihin ja toteuttaa unelmia ja erilaisuus on ok. Totta kai. Ja sitten kun mä jonain päivänä kirjoitan nuorten kirjoja, niin mä haluan just ton saman viestin viedä perille. No sullahan on nyt jo... Yksi on jo valmiina ja miten paljon niitä nyt sitten tuleekaan myöhemmässä vaiheessa. Me nähdään. Se olisi eikä ainakin. Puhuta vielä niistä mitään. Paljon täällä muhii kaikkea. Hei, mulla on sulle yksi kirja. Mä ostin sulle kirjan. Oho. Semmonen, josta mä ajattelin, että sä voisit nauttia. Vähän erilainen, vähän ohuempi kuin mun kirja. Kansanlaulukirja. Ai, tää on hieno tämmönen. Mä löysin tällaisen soiva kansanlaulukirja koko perheelle. Katsotaan, onko täällä joku tuttu. Kyllä varmasti joku, on niitä. Vaikka toi 23 tässä sitten. Mutta kun minä en noiten... No, mutta mitä? Katoppa mitä täällä on. Ai, siellä on joku, sinä pistät sieltä, niin ei tarvii näitä nuottia tuntee. Hammas on sininen ja valkoinen ja tähtösiä täynnä. Taivas on sininen ja valkoinen ja tähtösiä täynnä. Niin on nuori sydämeni ajatuksia täynnä. Niin on nuori sydämeni ajatuksia täynnä. Sä osasit
kiitän olkoon. No minä osaan kyllä tämmöiset laulut. Mutta eikö se ole aika hieno kirja, täällä on sanat? On, on. Mutta kun nämä pitää tuntea. Niin, mutta kun ei tarvitse, kun no täältä vaan kuuntelee. No niin. Tämä kyllä ihmeellinen. Ja sitten on vielä sopiva kuva aina niin, siihen niin. Aiheeseen. Se on joka sivulta tässä, mitä ne olisi. Kaikki sanottu. Laulut on täältä soi. Oho. Joo, mä löysin tämän. Kato, vaarit saunassa. Oho. Mä löysin tämmöisen kirjan, sit mä ajattelin, tämän pappa tarvitsee. Että tässä on nyt papalle sopiva kirja. No se on kyllä niin. Sinäkin opit jotakin sitten sivistystä. Kyllä, vähän erilaista. Heti sinä pääset jyvälle, kun tosiaan muutaman kerran lauletaan, niin se tulee niin kuin vanhalta tekijältä. Tämä on sama kustantaja Tammi, niin joo, kuin meidänkin joo. Kirjan. Kyllä ne nykyään kaikkein ne osaavat tehdä. Semmoinen. On kyllä. Siinä on mun kirja ja tässä on sun. Joo. Ja minä yritän nyt täältä sitten löytää sinulle. Joo, sellaisia. Meille sopivia lauluja. Joo, niitä pitää etsiä nyt sitten. Että kerta tämä jatkuu vielä tämä koronajuttu, niin tosiaan kyllä niin meidän pitää ehtii laulaa liittää. Ja ehtii lukea kirjoja. No niin, niin kyllä. Sulla se tuo, sinä saat purkautua siihen sitten se. Omat mitä ajatukset, mutta tämäkin on niin mukava tämmöinen, että tämä laulu on kyllä niin. Joo. Minulle se on kaikki kaikessa tämä, että mitä sitä oikein pyörittää sormia sitten vaan, jos ei olisi tuommoista. Niin. Sä et ole tainnut koskaan oikein lukea kirjoja. No kun en ole, kun se oli siihen, kun nuoruus meni siihen aikaan, kun tosiaan töitä piti etsiä ja 10 vanhana aloitin. Valkeakoskella sen, että vuoden oli täällä, niin tosiaan eihän se koko aika ollut, mutta kuitenkin jonkun aikaa siellä on kai useampi kuukausi niin kuin UPM:llä siellä kitkemässä niitä, mikä se nyt onkaan, mikä se... Rikkaruohoja. Niin, rikkaruohoja. Joo, kun mä olin sen ikäinen 10 vanha, niin äiti raahas mulle kaikki kirjat, mitä hän oli itse lukenut, Viisikot ja muutkin noi Enid Blytonin kirjat, sillä on paljon semmosia, mitä on tuolla... Englannin sisäoppilaitoksessa ja siitä lähtien mä halusin opiskella Englannissa, että kirjat on kyllä vaikuttanut muhun vahvasti. Kyllä, sinä oot kyllä niin paljon viisas ihminen, että sinä otat tosissaan on kaikki. Kyllä, tai en mä sit viisaudesta tiedä, mutta kiitos. Tehdäänkö sille skool? Oho, mulla on jäänyt kahvi juomatta ja sullakin. No niin, no on ollut paljon asiaa. Joo, kyllä. Hei, vielä pieni lisäys. Sen jälkeen, kun oltiin papan kanssa kahviteltu, niin yhtäkkiä mun mummu tuli tohon ovelle ja se toi mulle hänen alkuperäiset Vihervaaran Anna-kirjat. Just kun olin maininnut ne. Ja nämä on 40-luvun versiot. Ainoastaan ykköskirjasta ei ole valitettavasti paljon jäljellä. Mutta joo, nämä on tosissaan... kulkenut meidän perheessä sillä, että mun mummu on lukenut, mun äiti on lukenut ja sitten minä olen lukenut. Ja sen lisäksi halusin vielä kertoa, että mä nyt listasin kaikki kirjailijoiden ja kirjojen nimet tonne videon alle kaikille tarkastettavaksi. Ja nyt paljon lukuiloa!